Tervehdys arvoisat katsojat, lähdemme tästä Partolan Prismasta, eli Pirkkala-Partolan Prismasta ja Härmälän läpi olisi tarkoitus tästä ajella. Joo, näissä on jännitys kyllä näissä tiejärjestelyissä, ne on aina erilaiset kun tästä tulee. Ettei vanhan muistin varassa ei ehkä kannata näitä ajella. Mistä me nyt päästään tonne Härmälään? Tuosta täytyy mennä ensin vasemmalle ja sitten oikealle ja eikö näin melkeinpä. Näin mä ehkä menisin tästä. Siinä on muuten kiskot jo vievät etelään. Tännehän on tullut raidetta tänne Pirkkalaan. Joo, pitkällä on nää raitiovarret. Kyllä Tampereelle sitä tulee ja Pirkkalaan tätä raidetta, mitä Turussa vielä mietitään ja keksitään uusia keinoja viivästyttää sitä hanketta. Kyllähän sekin sitten myöskin maksaa. Mutta täällä nämä edistyy kyllä nämä hommat komeasti. Nythän me mennään jo kiskoja pitkin. Wow! Nyt ajetaan siis Pirkkalassa, Härmälässä kiskoja pitkin. Ratikkakiskoja pitkin. Voisikohan video-otsikko olla ajo Pirkkalan ratikkakiskoilla? Voisi se olla, miksei se voisi olla? En ole ensimmäinen kuitenkaan, mutta varmaan ensimmäinen video, tai en tiedä onko sekään. Kyllähän nykypäivänä joka paikassa videoidaan koko ajan, että ei varmaan missään ole ensimmäinen, mutta saattaa olla katsojalle ensimmäinen kerta, kun näet, että Pirkkalassa on ratikkakiskoja pitkin ajettu. No ehkä tarkemmin sanottuna huhhuhko piki haisi. Tarkemmin sanottuna ehkä niiden päällä, mutta kyllähän ne ratikatkin kulkee kiskojen päällä. Nyt näkyy kyllä hyvin noin raiteet tossa. Vielä olisi hyvä, kun video olisi kuvaamassa, on se näköjään. 19 astetta lämmintä ja niin tässä on tää Härmälän. Tässä mun mielestä oli ravintola jossain. On siellä Sumerin Kebab Pizzeria on näköjään tossa. Mutta oli tässä joku ravintolakin, menikö se ohi jo? En tiedä. Saavumme ihan kohta Hatan päälle. Joo, jonkun ajan kuluttua sitten varmaan tässä ratikat ajaa. Kyllähän se kestää vielä viimeistelyt ja koeajat ja muut, mutta mä en muista minä vuonna jos pitäisi alkaa, mutta on tää hyvässä mallissa. Onko tässä pistetty 20 liikennenopeus? En tiedä. Mä jään tän taakse, kun tuossa on suojatie tuossa takana, niin jos sieltä tulee sit joku, niin mä en näe sitä. Ja täällähän tuli tää pussikin vastaan, Härmälä-Partolan pussi. Otettiin tää varman päälle, kuten näette, tässä on tää jalankulku, niin en viittinyt ajaa tuohon. Bussin kylkeen ei näe sit, jos sieltä joku tulee. Niin.
On nää kyllä kamalat nämä liikennejärjestelmät. Mutta onhan se tehtävä, jos aikoo ratikalla ajalla. Tässä on muuten jo ratikka noin tolpatkin, että sähköä vaille vaan. Tää oli tää liikenne tässä, niin tässä kun bussit liikkuu, niin tässä aika huonosti pääsi aina menee. Niin kyllä tuo ratikka ainakin helpottaa näitä työmatkaliikenteessä menijöitä. Mä en tiedä, helpottaako se autoilijat yhtään, mutta eikä sen ole tarkoitus autoilijat helpottaa. Rättisitikka tuli. Siinä, niitäkin vielä on liikenteessä. Itse mä lähinnä vanhoista autoista, niin kuin tämä, niin on innostunut sen takia, kun ei ole uudempiin varaa. Se johtuu siitä se vanha autoinnostus. Joo, Hatanpää. Mahtuukohan tästä nyt sitten ohi? No on se kyllä niin tiukassa toi. Se olisi vähän vetänyt pussi tonne oikealle, niin siitä olisi mahtunut. Kyllä tosta niin periaatteessa mahtuisi, mutta en mä nyt lähde siitä. Mutta jos se olisi vetänyt tonne puoli metriä tonne pysäkille suuntaan, niin olisi ohi menevä liikenne päässyt. Mutta ei voi mitään. Tässä ollaan kuin tatti paskassa. Ei siinä nyt kovin paljon mennyt aikaa, mutta tuo piki ja terva haisee aika pahasti nokkaan. Ja tuossa on edessä tuo Rantaperkiön auto oli ennen, mutta mä en tiedä mikä alue täällä Rantaperkiö sitten on. Sinnekin tulee muuten, mitäs tuon juna menee näköjään tuo. On tää vähän semmonen työmaa. Sain hyvän videon tästä kyllä, että kommentoihan arvoisa katsoja videon hyvyyttä tai huonoutta. Toi on tie tosta suljettuna tosta K-Marketin edestä. Siitä ei mennä, mutta en mä ollut kyllä menossakaan, että se ei sen puolesta. Kiskot, ne on tässä Hatanpää koulu on vasemmalla ja kiskot ovat aika hallitsevassa osassa. Tässähän muuten tulee aikamoinen mäkikin kaiken kaikkiaan. Talvella hyvä suditella tossa. Hatanpää koulu joo vasemmalla. Nyt on 20 lämpötila. Asteella on noussut tässä ajon aikana. On tää vähän ahdasta näille busseille kyllä kieltämättä. Mutta mahtuuhan ne. On niissä kääntyvät etupyörät. Ainakin näissä uudemmissa malleissa, ettei tarvi kuskin pysähtyä ja käydä potkaisemassa eturenkaassa. Joo. Mitäs tykkäätte maisemista? Että kyllä Suomen kesä on kaunista. Näköjään täällä ei ole kiskoja, että kiskot on enemmän tuolla Pirkkala-Partola suunnassa. Autoklinikka on siellä. Ei tässä kyllä paljon ohituspaikkoja ole, jos tarvii sellaista, mutta tai ei paljon, ei niitä ole ollenkaan. Pussien perässä mennään ja sillä ja sipulit, ei siinä muuta. Mutta mihin tässä on kiire? Mutta työmatkaliikenne voi olla vähän haasteellista.
Joo, nyt olemme Hatan päällä. Siinä oikealla näitä autoliikkeitä. Fordin autoliike Mitenhän toi mahtaa autokauppa käydä? Kyllä tänne aika haastavaa on tulla. Toki nykyisin autoliikkeet toimittaa kotiin, mutta jos haluaa koeajaa, niin onhan tässä nyt innoittava jo koeajakin auto. Ei ole mitään kyllä erityisen miellyttävää. Nissan ja autokeskus BMW. Sale Hatanpää on siellä. Onhan sekin vähän muuttunut tuo Salen. On miten joku paikka muuttunut, oikein talo on vaihtunut. En tiedä. Siinä on tää hetkinen, se hotelli oli tossa. Oliko se Ville vai mikä se oli? Ainakin siellä ovi, Ville joo, hotelli. Sielläkin ovi oli auki ja joku sinne meni, mutta on sekin paikassa tietysti. Tai siis paikkahan otollinen, mutta tää tietyöt täällä niin aikamoiset kyllä. Ja vasemmalla tosiaan toi Hatanpään sairaala. En osaa edes ajatella, millaista täällä on ruuhka-aikaa ajaa. Voi uskoa, että ei ole kyllä mikään suloinen ajelulenkki ruuhka-aikaa. Voi olla omat tilanteensa sitten. Mutta periaatteessa kun ajattelee näin, kun mä oon kuvannut näitä ajeluvideoita, niin mä oon sanonut, että liki aina saadaan bussi tai rekka eteen, niin nyt me saatiin ihan niin kuin virallinen bussi tähän ja se on siinä. Mutta sekään nyt ei jäänyt tuohon pysäkille, eli tässä on taas tää sama juttu. Ei oikein pääse ohittamaan. En mä viitti noin ahtaasti lähteä ohittamaan. Tuossa rengas on tuohon Rötvallin reunaan, niin se vahinko on sen niin iso, ettei se ole sen väärti tästä nyt mennä. Katsotaan, eiköhän tästä nyt suoriuduta. Joo, se on aina kun ajaa ajeluvideo, niin jossain kohdassa se on rekka tai bussi. Ja nyt on saatu bussia koko rahan edestä. Joten muistakaapa yläpeukuttaa ja sitten videon alla on myöskin linkki, missä voi pistää kahvirahaa, jos on semmoista tarvetta. Tämä on tärkeää muistaa, Kofi-palvelu kautta. Eli tänäänhän siis kilometriä tuli tekoäly ajettu mua väärin monta kertaa, mutta antoi vääriä tietoja jostain liikkeestä. Noin. Eikä me tossa kohta pääse oikealle menemään, niin selvitetään tää paikka niin sanotusti. Tuolta mä toki pääsisin sitten vasemmallekin, mutta pääsisiköhän tosta oikealle vai onko se ajokielto? En mä siis tästä vielä ole menossa, mutta seuraavassa. Siellähän näkee toi Hatanpäälle tuleva risteys, on kauhea työmaa, en mä nyt sinne lähde kyllä. Mut ei tästä taida päästä enää. Eipä siitä pääsekään. Tekemätön paikka. No nyt me ollaan ihmeessä, mihin me täältä nyt sit mennään. Ai ja vasemmalle mä haluaisin, mutta se tarkoittaa, onko siinä tullut kiertoliittymä täällä? En
Tiedä mikä liittymä lie tullut. Tosta mä nyt pääsin. Älä tuu tänne, no tulihan se. Ei tästä kovin herkästi pääse. No nyt tohon väliin pääsen. Minä en tiedä mene vaan, kun tuolla on pysähtynyt liikenne. Ratina. Edessämme siintää. Mennään tuosta Hämeenpuiston suuntaan. Mut kiitos kun jaksoit katsoa.